Kannelajärven opisto sijaitsee noin 5 kilometrin päässä Lohjan keskustasta. Kannelajärven opiston taidelinja on vuoden kestävä valmentava koulutus. Taidelinjan tavoitteena on kehittää opiskelijan kuvallista ajattelua ja ilmaisua. Opiskelu on painottunut käytännön työskentelyyn. Taidelinjalla on mahdollista työskennellä vapaamuotoisesti niin sanotulla avoin atelier-periaatteella ja keskittyä esimerkiksi maalaukseen. Mun nimi on Sakke Kovalainen, asun Järvenpäässä ja tosiaan tällä hetkellä tietenkin asun täällä Lohjalla asuntolassa viikot. Olen opiskellut Pekka Halosen Akatemiassa graafista suunnittelua ja valmistuin sieltä kuva-artesaaniksi. Mikä mua kiehtoo paljon, on tällaiset erilaiset tarinat ja legendat ja tarut ja tällaiset, ne on jotenkin mielenkiintoisia ja saan omat ideat aika pitkälti just niistä. Täällä työskenteleminen on hyvin vapaamuotoista, että oikeastaan lähes kaikkea voi ja saa tehdä. Opetus on ihan hyvää, siihen on ollut tyytyväinen ja opettajat on ollut hyviä ja muutenkin tämä tunnelma täällä on tosi mukava. Iiris Pessa ja olen taidelinjan opettaja, kuvataiteilija. Taidelinjalla voi opiskella maalausta, piirustusta, kuvaveistoa, videoa, mediaa, kuvakäsittelyä, taidehistoriaa, aika monta asiaa. Aika monet opiskelijat hakeutuu ammatillisiin jatko-opintoihin. Heillä saattaa olla taustalla jo lukio tai artesaaniopinnot esimerkiksi tai jotain muuta. Jotkut on ollut työelämässä, he hakeutuu usein, ehkä 2/3 hakeutuu ammatillisiin jatko-opintoihin, korkeakouluihin tai toisen asteen kouluun. Opiston asuntolassa voi asua 2 hengen huoneissa. Hakuaika on kesällä. Katso tarkat päivämäärät Kannelajärven opiston nettisivuilta.